Ei se nyt pelkästään hyvä esimerkkiä ollut. En mä ymmärrä, miksi ihmiset edes katsoo telkkaria tänä päivänä. Kyllä minä tiedän, kuinka telkkaria tehdään ja kuinka joku iso valtakunnallinen TV-kanava ihan paska. Mulle soitti joskus Yleltä iäkkäämpi tämmönen herrasmies, joka on tehnyt kauan näitä hommia ja ilmoitti, että mitä asioita voi tehdä ja mitä ei voi. Ja mä mulle soitat. Että mua kiinnostaa sun mielipiteet. Sillä, että jos sä vaan jotain kasmasia, niin se on hiljaa, niin kuin, että meillä on omat jutut. Juontajien valinnassa panostettiin etenkin siihen, että haluttiin hyvin karismaattisia hahmoja, jotka ehdottomasti pitää herättää joko ihastusta tai vihastusta, että ei tasapaksuja. Ja tavallaan se, että annetaan lupa tehdä mitä haluaa, niin sillä tavalla kompensoitiin sitä, että kun sä et saa niinku yhtään rahaa, mutta sä saat tehdä mitä haluaa, niin tuli sellainen fiilis, että haluaa tehdä hirveästi asioita. Mutta se oli aina sellaista niinku trigger-homma, eli aina oli pyssy ohimolla, niinku, että katsottiin puoli vuotta tai jotain ja sitten tuli joku summa rahaa. Ja aina usko niinku parempaa, mitä sitten loppupeleissä niinku käytännön tulos oli sitten vähän huonompi aina. Ja sitten sijoittajien kanssa niitä ihmeteltiin, että mitäs tässä nyt näin kävi. Tämä oli tämmöinen kalkyloitu riski, että voi olla, että mitään ei tule, mutta parhaimmissaan saa rahansa 100-kertaisena. Kesä tekee gutaa! Pyllistäkää! No ihan kauheeta. Tää on niin ihanaa! Tää on niin ihanaa! Et silloin mun mielestä asiat alkoi muuttua. Se ei enää toiminut sillä omalla porukalla, millä se oli toiminut siihen saakka hirveän hyvin, vaan että jossain niin oli jotain vikaa. Eka 1 ohjelma, sitten 2, sitten 3, sitten 4, sitten 5, sitten 6. Mä ajattelin, että milloin niin mun liksa nousee. Sieltä sitten kerrottiin, että juu, ei tarvitse tulla ollenkaan, että täällä on tämmöinen lappu, että haettu konkurssiin. Ja mä näin, kun se ohjelma oli päällä ja sitten mä näin sen, kun se chatti meni pimeäksi ja sitten siihen jäi vaan se Muun TV-logo. Jotkut ihmiset oli järkyttyneitä. Sitten mä katselin sitä vähän aikaa ja sitten sulkeutui Muun TV-logo. Se oli siinä.